Nyt nähdään, miten innovaatiojohtaja Antti onnistuu oikeissa töissä. Nyt joutuisi asentamaan kiho ajopäiväkirjan tähän meidän uusimpaan hankintaan. Saa suorittaa. Joo, tämä on tosi... Tämä on mulle auto-avaus. Siitä lähdetään. Tämä on aika helppo homma. Eli tämmönen paikannin laite, joka muodostaa se ajopäiväkirjan, niin asennetaan. Mitenköhän tämmöiseen matsitaan se onnistuu? Vaikein vaihe oikeastaan on, että löytää tämä OPD-portti, mikä on tietenkin tälle vastakappale. Ja minäpä tiedän, että se on täällä. Ja oho, mitenkä noin äkkiä löysit? Minä ehkä ennakkoon sen tutkin. Jaa. Tässä on uudessa laitteessa, meillä aiempi oli semmoinen vähän pitempi. Niin sillä oli se ongelma, että se saattoi tulla tänne jalakoihin, kun yleensä tämä OPD-portti on jalkatilassa. Mutta nyt ne tehtaalla älyisivät tehdä tämmöisen pikkusemman tästä. Niin helpompi asentaa. No entäs sitten jos se ei mahu sinne, mitä sitten? No sitten meillä on semmonen jatkojohto, niin sen saa sieltä pyöritettyä sieltä sitten parempaan paikkaan. No tuleeko siitä mitään? En tiedä, että mä oon vähän ankala. Nyt se ois siinä. Se oli siinä. Okei, no mitäs nyt sitten tapahtuu? No nyt sitten minä oikeastaan niin seuraavaksi tapahtuu se, että tätä katto auki ja ei muuta kuin vetoja. Se lähti sillä tavalla. Hyvä.